tullaan teille taas tuota maisemaa järvelle. Siellä on aika hienon näköistä, kun siellä on ihan haalea sateenkaari. Se ei välttämättä näy tässä kuvassa, mutta sitten osa noista pilvistä on tuollaisia vaaleanpunertavia. Ja todennäköisesti on tulossa sadealue tähän mökinkin päälle. Ja toivottavasti taas mun ääni kuuluu, vaikka täällä tuulee aika lujaa. Koitan pysyä lähellä tätä kameraa, että mun ääni kuuluisi tässä, eikä toi tuuli häiritsisi ihan niin paljon. Nyt on perjantai-ilta, aika myöhäinenkin jo. Me ollaan tänään päivällä käyty Outokummussa, ei käyty siellä Outokummun kaivosmuseossa. Mä olen joskus aikaisemmin käyty siellä, se on kyllä hieno paikka, varsinkin ne kaivostunnelit, mihin pääsee tutustumaan, niin musta oli tosi hieno paikka. Mutta nyt käytiin ihan vaan siinä Outokummun keskustassa. Käytiin siellä lounaalla. Oli todella hyvä ja todella edullinen keittolounas siinä kahvilassa. Sitten löysin sieltä tommosen käsityöliikkeen, tai kangaskaupan nimellä se oli, mutta siellä oli kaikkia muitakin käsityötarvikkeita. Tuossa on varmaan ollut muutama kuva sieltä. Ja ostin ne pari palakangasta, mutta en näytä niitä nyt vielä tässä, koska ei varmaan oikein mistään ole semmoista valoa, että saisin ne kunnolla näytettyä. No ehkä jos mä menen tuohon johonkin saunamökin eteen, niin siinä voisi riittää valo, mutta sitten tuulee niin lujaa, että en nyt näytä niitä. Näytän ne joskus myöhemmin, mutta aivan käsittämättömän iso kangas- ja käsityötarvikeliike niin pienelle paikkakunnalle. Suosittelen kovasti, jos joskus käytte Outokummussa, niin käykää ihmeessä katsomassa se. Ja sitten käytiin katsomassa Outokummun kirjastossa. Sieltä ostettiin kirjaston poistokirjoja, aika iso nippu. Siellä oli tosi hyvin. Itse asiassa ostin pari semmoista askarteluun liittyvää, niin nekin voisin näyttää sitten joskus myöhemmin. Ja sitten katseltiin muutenkin siinä Outokummun keskustassa. Siellä on esimerkiksi semmoinen kulttuuritalo, tai kulttuurikeskus, kummallakohan nimellä se oli. Niin, hienon näköinen talo ulospäin. Ja sitten käytiin pelailemassa taas petankia. Ei nyt ihan kauhean kauaa, mutta käytiin vähän kuitenkin. Ja sitten tultiin takaisin tänne mökille siinä loppuiltapäivästä. Ja ton mieheni sukulaisia oli sitten tässä muutamia täällä mökillä käymässä. Niin heidän kanssa vietettiin iltaa ja sitten saunottiin. Ja sitten ollaan valmistauduttu huomisia petankkikisoja varten, tehty eväsleipiä ja pakattu vaihtovaatteita mukaan, koska huomenna saattaa aamusta sataa, sitten pitäisi olla ihan hyvä sää. Ja sitten tuossa vähän aika sitten mun poikani soitti. Hän siis meni armeijaan 4. päivä heinäkuuta. Ja nyt kun hän oli eka kertaa lomilla, niin hän sitten soitti ja kertoi kuulumisia. Kiva, että soitti ja kertoi, että ihan hyvin siellä menee. Mutta tänään en kuvaile muuta. Katsotaan, tuleeko siellä huomenna petankkikisoissa jotain kuvattua. Jos kauheasti sataa, niin en kyllä viitsi ottaa kameraa pahemmin esiin tai kännykkääkään sen paremmin. Mutta toivottavasti muistan jotain siellä kuvata. Ja huomiselle ei olekaan muita suunnitelmia kuin että käydään siellä pelailemassa ja katsotaan kuinka pitkään menee. Tietysti toivotaan, että menisi pitkään, koska se tarkoittaa sitä, että ollaan pärjätty. Thank you.
taas saatte katsella maisemaa. Ja mä toivon, että tää mun ääni kuuluu tämän tuulen ylitse. Tänään on siis lauantai ja me oltiin päivä petankkikisoissa. Lähdettiin sinne aamulla ja siellä pelattiinkin sillä lailla, että kaikki joukkueet pelasivat toisiaan vastaan, kun ei ollut kovin montaa joukkuetta. Siellä oli 7 joukkuetta, eli 6 peliä tuli kaikille, plus sitten mitallipelit vielä erikseen, mutta me ei päästy mitallipeleihin, niin meillä oli 6 peliä tänään ja aika pitkä päivä siis. Ihmeen hyvin jaksoin. Me voitettiin 1 peli ja muut pelit hävittiin. Oli kyllä ihan mahdollista voittaa useampikin peli, mutta näin nytten meni. Ja meillä on vähän aina aamulla semmonen, että ensimmäinen peli ei välttämättä mene kovin hyvin, että ei ole vielä ihan herännyt, niin ei tänäkään aamuna. Että se olisi ollut jossain toisessa kohden päivää, niin olisi voinut mennä paljon paremmin sekin peli. Ja yksi asia jäi mua harmittamaan siellä enemmänkin, että miten pelasin, mutta ei kai sitä auta harmitella. Ihan kiva päivä oli ja se on tosi kiva paikka. Se on tuolla Kontiolahdella, Kontiolahden satama, niin siinä vieressä on petankkikentät. Ja joitakin kuvia mulla ehkä jo oli tässä, varmaan semmoinen videopätkä. Mut sit mä ajattelin, että mulla on ihan muutama kuva muuten tältä päivältä. Niin mä ajattelin, että mä käyn tuossa saunamökissä sisällä vaikka äänittää vähän selostusta niistä kuvista. Tässä tosiaan tuulee sen verran lujaa ja on taas käynyt saunassa tässä illalla, niin en vitsi kuvata itseäni, kun on aika lailla suoraan saunan jäljiltä. Otin itsestäni yhden kuvan aamulla ennen kuin petankkikisat alkoi ja silloin jo mietin, että haluaisin kertoa siitä kuvasta jotain vähän enemmän. Olen jossain määrin turhamainen, eli se on yksi syy meikata ja kammata petankkikisoihin. Ja toinen syy on se, että siitä tulee itselle parempi olo, kun on vähän niin kuin laittautunut kisoja varten. Mutta sitten on pari ihan käytännön asiaa, miksi myöskin haluan meikata ja kammata petankkikisoja varten. Mä en muutoin muistaisi laittaa mitään aurinkosuojavoidetta, mutta kun mekkihoiteessa on aurinkosuoja, niin se tulee laitettua siinä samalla. Ja kun nämä on kesällä ulkona kisat ja siellä ollaan vaikka monta tuntia auringonpaisteessa, niin on ihan tarpeellista, että on sitä aurinkosuojaa. Ja sitten mun on melkein pakko laittaa hiukset kiinni petankkikisoihin ja hiuksen nutturalle, koska muuten ne heiluisi tuossa edessä ja se häiritsee mua. Että harjoitellessa en välttämättä aina jaksa laittaa hiuksia kiinni. No, yleensä ne nyt on jollain tapaa kiinni, mutta ei kovin tiukasti, mutta kisoihin haluan laittaa ne, ettei ne tosiaan tuulessa lennä siihen eteen. Nämä petankkikisat oli siis Savo-Karjala Cupin osakilpailu käsittääkseni. Ja ne oli Kontiolahdella, Kontiolahden satamassa, Höytiäinen järven rannalla. Ja se on tosi nätti paikka ja kiva pelata siellä. Me ollaan kerran aikaisemmin oltu siellä yhdessä kisoissa 2 vuotta sitten. Ja silloin oli tosi lämmintä. Nyt oli lämmintä kyllä, mutta paljon tuulisempi päivä. Ja onneksi ei satanut vielä aamulla aikaisin, kun ekan kerran heräsin ja katsoin sääennustetta, niin näytti, että tulisi vettä ainakin siinä aamupäivällä, mutta sitten siihen mennessä, kun lähdettiin ajelemaan Kontiolahdelle, niin sääennuste oli muuttunut semmoiseksi, että siinä just ennen kisojen alkua saattaa sataa, mutta sitten loppupäivästä ei pitäisi sataa. Ihan muutama tippa tuli vettä siinä, kun ennen kisojen alkua lämmiteltiin, mutta sen jälkeen ei satanut ja
sää todellakin suosi, oli oikein sopiva sää petankin pelaamiseen. Ja siellä pelataan joka viikko viikkokisoja tällä kesäisin. Ja siinä on semmoinen Höytiäisen tupa ihan vieressä, mistä nyt saa grilliruokaa ja juomaa ja jäätelöä ja kaikkea semmoista. Mekin käytiin siinä sitten syömässä, kun oli pidempi tauko keskellä päivää. Kisat ei tosiaan kovin hyvin mennyt, oli ainekset parempaankin, mutta kiva oli käydä taas tuolla kisailemassa ja saattaa olla, että me mennään sinne ensi keskiviikkona, kun siellä on viikkokisat, niin ehkä mennään sitten taas sinne pelaamaan. Nyt on siis sunnuntai ja me ollaan tänään menossa Ilosaarirokkiin. Oli alun perin tarkoitus, että lähettäisiin sinne jo aika aikaisin, että oltaisiin siellä katsomassa jo ihan ensimmäisiä päivän esiintyjiä. Mutta sääennuste näytti aika huonoa jossain kohtaa ja sitten myöskin olisi tullut pitkä päivä, jos olisi sen ihan koko päivän ollut siellä. Niin päätettiin sitten, että lähdetään vähän myöhemmin, että siinä oli heti ensimmäisenä maustetytöt, mitä oltiin ajateltu mennä katsomaan, mutta jätetään ne nyt väliin ja heti niiden jälkeen ei ollutkaan mitään esiintyjä, mikä oli semmoinen, että ehdottomasti haluttaisiin nähdä, niin mennäänkin sitten vasta vähän myöhemmin ja meidän ensimmäinen, mitä mennään katsoon, on sitten varmaankin Blind Channel ja se esiintyy teltassa, niin sinne ei ainakaan sitten saada, kunhan vaan mahtuu telttaan sisälle. Ja mä oon nyt sitten jo laittanut festariluukkini valmiiksi. Ajattelin, että kun monesti ihmisillä on kukkapantoja festareilla, niin otin sitten mukaan tämän kukkapannan, minkä askartelin viime kevään euroviisuja varten, niin on sitten jotakin festariasustetta. Tosin sää on aika vaihteleva, niin katsotaan, että kuinka pitkään pärjää teepaidalla vai tarviiko enemmän lämmintä vaatetta ja tarviiko sadeviittaa. Otan sadeviitan mukaan ja varmaan käydään sitten vielä ostamassa muutama kertakäyttösadetakki tuossa matkalla. Mutta mä ajattelin, että mä voisin nyt näyttää noin pari kangasta. Me käytiin siis toissapäivänä Outokummussa ja sieltä löytyi valtavan iso, valtavan hyvin varusteltu tai valtavan hyvän valikoiman omaava kangaskauppa, missä oli kaikkia muitakin käsityötarvikkeita. Siellä oli hyvä valikoima lankoja. Mulla oli tuossa aikaisemmin kuvia sieltä. Ja sitten siellä oli paljon kankaita. Ja jo se varsinainen myymälätila siinä katutasossa oli iso. Ja sitten tämä ilmeisesti liikkeenomistaja sanoi, että heillä oli sitten alakerrassa palakankaat. Ja siellä oli myöskin todella iso tila ja täynnä hyllyjä ja hyllyt täynnä palakankaita. Niin mä ostin muutaman kankaan sieltä. Siellä oli kaikenlaisia kankaita. Verhokankaita, joulukankaita, trikoita, kollegee, ihan kaikenlaista. Ja mä ajattelin, että ostan nyt palasen ihan yksiväristä trikoota, koska mun pitäisi ommella mun veljelle semmosia yösortseja. On jotkut jo ommellut, en, ehkä kahdetkin, mutta sitten ei oikein ollut enää mitään sopivia kankaita, niin on pitänytkin ostaa jotain kangasta niitä varten. Ja tuolla kun oli kaiken kokoisia palasia, niin ostin tämmöstä, ei nyt kirkkaan sinistä, mutta näyttää tuossa vaaleammalta ja harmaammalta kuin oikeasti onkaan. Täällä tässä kun toi aurinko paistaa tuota takaa ikkunasta, niin värit ei näy kovin hyvin. Ja sitten se tekee tommosia hassuja heijastumia. Mutta kumminkin tämmöistä sinistä kangasta ostin niitä varten. Ja näitä kun olin valitsemassa, niin sitten siinä vieressä oli muita trikookankaita. Ja no, mitäs päin mä näytän tätä tuolta. Ihastuin tämmöiseen kankaaseen.
Eli siinä on musta pohja, missä on sitten noita kirsikoita. Ja tätä nyt oli semmoinen pala, että mun pitäisi saada joku teepaita tai ainakin toppi tästä itselleni. En ole ihan varma, riittääkö kovinkaan kummosta hiaa tästä, mutta ainakin tota... Nyt meni kauhean synkäksi toi kuva. Katsotaan, palautuuko se. Niin, ainakin siis jonkun topin saan tästä. Ja tää oli tämmönen mun mielestä hyvinkin mun näköinen kangas. Ja sitten vielä ostin mielestäni kaksi, mutta nyt löydän vaan yhden, ei toinen on tippunut tonne. Kaksi tämmöstä vetoketjun verintä. Eli jos vetoketjusta menee se verin osa rikki, niin tän voi vaihtaa siihen. Tässä oli jonkinmoinen semmonen klipsi, millä sen saa vaihdettua. Noniin. Niin näitä ostin kaksi, mutta toisen on näköjään tiputtanut lattialle. Ja tässä nyt viime päivinä en ole kauheasti ehtinyt kuvaan tämmöistä kameralle puhumista. Me oltiin tosiaan siellä Outokummussa se perjantaina päivällä käymässä. Ei se nyt koko päivää mennyt, mutta siinä iltapäivällä käytiin siellä ja sitten heiteltiin vähän aikaa sitä petankkia. Ja eilen oltiin siellä petankkikisoissa, missä meni kyllä aamusta myöhäiseen iltapäivään tai alkuiltaan saakka. Ja molempina iltoina tässä on sitten ollut miesystäväni sukulaisia täällä mökillä käymässä, niin on sitten heidän kanssa oltu ja en ole senkään takia voinut oikein mitään kuvailla. Ja tänään on sitten sukulaisia, tai siis miesystäväni sukulaisia myöskin siellä Rokissa, että varmaan siellä sitten nähdään heitä. Ja eilen jo juteltiin, että mitä kukakin haluaa nähdä ja aika paljon meillä oli niitä samoja, mitä siellä halutaan nähdä. Ja mä varmaan jotain kuvia otan tänään Ilosaarirokissa, mutta koitan nyt varoa, etten kuvaisi mitään, missä kuuluu mitään musiikkia, koska viimeis kun julkaisin tämän kesävlogin jakson, niin mulla oli semmoinen pieni pätkä, kun meillä oli musiikkia meidän petankkitreeneissä. Kannettiin ne kaiuttimet pihalle ja soitettiin meidän Ilosaari Rock-soittolistaa, niin YouTube sitten ilmoitti, että mä en saa jakaa sitä, koska siinä oli ehkä 15 sekuntia Nightwishin biisiä, niin että mä en saa sitä jakaa, että se pitää joko mykistää tai poistaa kokonaan se pieni videopätkä. Niin sen takia koitan tänään varoa, että en vaan kuvaisi mitään semmoista, missä kuuluu mitään tunnistettavaa musiikkia. Mutta ehkä nyt jotain tunnelmia kumminkin koitan kuvata sieltä Ilosaari Rockista.
Nyt on maanantai-iltapäivä jo loppupuolella. Tänään on ollut tämmöinen välipäivä tai huilailupäivä aika vauhdikkaan viikonlopun tai oikeastaan vauhdikkaan viikon jälkeen. Ei olla tehty mitään erityistä tänään. Vähän perkasi mansikoita tuolla mun miehen vanhempien kotona, mutta muuten en ole oikein mitään ihmeellistä tänään tehnyt. Koitan saada tänään tämän kesävlogijakson editoitua, mutta ajattelin, että nyt voisin näyttää yhden valmistuneen käsityön, joka taisi valmistua jo lauantai-iltana. Väsytti aika lailla petankkikisojen jälkeen, mutta valvoin niin kauan, että sain tämän valmiiksi. Eli tämä huivi, mitä aloitin Jyväskylän neulefestareita varten, niin tämä valmistui. Ja tämä on siis mun oma Leislere-ohje, löytyy ilmaiseksi Ravelrystä. Yleensä olen tehnyt tätä semmoisesta fingering-vahvuisesta sukkalangasta tai villalangasta, mutta nyt tein ihan puuvillalangasta. Tämä puuvillalanka on Lidlistä ostettua. Tämä oli semmoinen setti, missä on tämä raidottuva ja sitten semmoinen yksivärisempi. Mulla on se yksivärisempikin kerran mukana ja aloitin heti eilen siitä sitten uutta huivia. Mutta tämä on siis semmoinen yksinkertainen huivi, missä on noita sileitä osuuksia ja sitten tommosia reikäraitoja. Ja tämä on siis tämmöinen matala kolmio huivi ja tuolla reunassa on tuommoinen röyhelö. Se on helmineuletta. Laitan linkin ohjeeseen tuohon alle, niin sieltä löytyy. Mulla oli 100 gramman kerä lankaa ja sitä jäi nyt jonkun verran. Yleensä mulla on 100 gramman kerä mennyt aika tarkkaan tähän huiviin, jossa on ollut ohutta sukkalankaa, mutta tämä puuvillalanka, niin tätä ei mennyt ihan niin paljon. Ja tämä on kumminkin ihan sen kokoinen kuin nämä huivit yleensäkin on, että semmoinen 1,50 m leveä. Tätä korkeutta en ole vielä katsonut, mutta näyttää ihan sitä normaalilta, mitä nämä yleensäkin on. Mutta joo, ensimmäinen lomakäsityö valmistui ja aloitin tosiaan seuraavan huivin ihan samalla ohjeella, mutta mä koitan tässä välissä edistää myöskin niitä villasukkia, mitkä mulla on kesken. Mulla oli sellaisia jämälankoja, mistä olen tekemässä villasukkia. Ne on semmoiset, että niitä ei viitti kauheasti pitää mukanansa, kun pitää aina välillä yhdistellä jotain jämälankoja, niin en tykkää niitä pitää mukana. Mutta tuossa mökillä ollessa telkkaria katsellessa niitä on hyvä tehdä. Ja tänään tulee taas Interin peli, niin sitä katsellessa voi ainakin sitten neuloa niitä sukkia. Mutta mä en kuvaile tämä enempää, koska mun miehen isä on kohta tulossa tänne lämmittämään saunaa ja sitten tulee taas muitakin heidän sukulaisia tässä käymään, kun he on vielä tänään täällä Pohjois-Karjalassa ennen kuin lähtevät sitten. Ja niin joo, olimme siis eilen Ilosaarirokissa. Me mentiin sinne vasta 5, että ehditään näkemään Blind Channel. Sitten heti sen perään aloitti JVG. Sitten me pidettiin vähän siinä taukoa. Käytiin katsoa tehosekoitin ja sitten oli taas vähän meillä taukoa ja sitten katsottiin Nightwish. Hyviä keikkoja kaikki. Sää suosi, ei satanut. Ihan muutama tippa tuli vettä siinä, kun oltiin vasta menossa sinne alueelle, mutta sen jälkeen ei satanut. Eniten tykkäsin JVG:stä. Mun mies tykkäsi eniten tehosekättimen keikasta, mutta siinä oli varmaan myöskin tämmöinen nostalgia lisä, että hän on nähnyt sen joskus 90-luvun loppupuolella viimeksi. Ja Nightwishin keikka toki oli hyvä ja Blind Channelin keikka oli hyvä, mutta muhun nyt eniten vetosi JVG. Ja ei ollut ihan loppuun myyty Ilosaarirokin sunnuntai, mutta yli 20 000 siellä oli myöskin sunnuntaina. Ilosaarirok teki kävijä ennätyksen nyt tänä vuonna. 71 000 kävijä kaiken kaikkiaan. Järjestely toimi mun mielestä ihan hyvin. Me ei jaksettu mitään
alkoholijuomia jonotella siellä. Vähän syötiin siellä alueella, aika hintavaa oli, niin kuin festareilla yleensäkin kaikki ruuat. Mutta sitten siellä oli se afrikaana sambusa, se myyntikoju, niin heillä ei hinnat näkynyt kovinkään hyvin, mutta heillä oli sitten muuhun hintatasoon nähden hyvinkin edullisia ruokia, niin sitten vähän ostettiin naposteltavaa ennen Nightwishin keikkaa ja sitten Nightwishin keikan jälkeen ajeltiin tänne mökille ja tehtiin itse ne makkaraperunat ja vähän paremmat makkaraperunat kuin siellä festareilla olisi saanut. Kiva oli käydä Ilosaarirokissa. Mä oon ollut siellä kerran aikaisemmin, 4 vuotta sitten, silloin oltiin 2 päivänä. Silloinkin oltiin katsomassa Nightwishia. Silloin en ollut katsomassa Nightwishin keikkaa ollenkaan niin lähellä lavaa kuin nyt olin. Yllättävän lähelle pääsi siinäkin. Ja no, jos nyt joku asia harmitti, niin se, että ihmiset tunkee sinne lähestulkoon eturiviin ja sitten ne alkaa juorua siellä jonkun kaverinsa kanssa. Mä en sitä oikein ymmärrä, että mennään sinne ihan eturiviin, missä suurin osa kumminkin haluaa nähdä sen bändin mahdollisimman läheltä ja sitten sinne mennäänkin vaan sen takia, että puhutaan kaverille ja ollaan ehkä jopa selkä lavaan päin ja sitten ne höpinät kuuluu sinne kaikille muille, jotka on siinä ympärillä. Ja toinen asia, mikä mua häiritsee ihan kauheasti festareilla, on se, että siellä ihmismassan keskellä tupakoidaan. Vaikka se on kiellettyä siellä, niin eihän se pystytä koko ajan valvoon. Ja mua varsinkin nykyisin todella paljon häiritsee tupakan savu. Se, kun on muutenkin kaikenlaisille tuoksuille ja hajuille vähän herkkä, niin se tupakan savu helposti ottaa henkeen. Ja varsinkin nyt, kun koronan jäljiltä vähän kaikki ottaa helposti henkeen, niin se oli sitten vähän ikävämpää, että siellä niinkin paljon oli niitä tupakoitsijoita siellä yleisön keskellä. Välillä kyllä järkkärit kävi huomauttelemassa siitä, mutta ei nyt tietysti kaikkia ehtineet huomaamaan. Mutta kiva festarikokemus oli taas tälläkin kertaa. En kyllä olisi varmaan jaksanut kovin montaa päivää tänä vuonna festaroida, en ainakaan jos siinä välissä on ne petankkikisat, mutta jos ei olisi petankkikisoja, niin sitten ehkä olisi jaksanut vaikka pari päivää festaroida. Paljon hyviä esiintyjiä siellä oli ja paljon ehdittiin näkemään sen yhdenkin päivän aikana. Mutta nyt tosiaan mä koitan editoida tämän tässä pian, että mä saisin tänne ensi yöksi lataantumaan sitten YouTubeen. Kuvasin eilen jotakin siellä Ilosaarirokissa, missä kuuluu musiikkia. Nyt sitten jännään, että hyväksyykö YouTube ne videopätkät, että onko niissä niin tunnistettavaa musiikkia, että se valittaa tekijänoikeuksista. Koitin olla kuvaamatta semmosia, missä olisi tunnistettavaa musiikkia. Mutta jos tässä videossa on semmosia, mistä on ääni vaan poistettu, niin johtuu sitten siitä, että YouTube on huomauttanut, että en saa jakaa tätä, että mulla ei ole tekijänoikeuksia tähän kappaleeseen. Kiva, kun oot katsonut tämän ja seuraavan kesävlogiosan aloitan kuvaamaan sitten taas huomenna eli tiistaina. Nyt meillä ei ole ihan kauheasti suunnitelmia tälle viikolle. Täällä kylällä olisi yksi ilmaiskonsertti torstaina ja sitten lauantaina olisi Polvijärvi-päivät, missä on myöskin yksi ilmaiskonsertti. Siellä olisi myöskin Polvijärven kehräämö siellä markkinapaikalla. Ja keskiviikkona olisi sitten petankkikisat siellä samassa paikassa, missä oltiin lauantaina. Katsotaan, jaksetaanko lähteä sinne. Mutta tällä viikolla ei ole vielä mitään semmoisia varmoja suunnitelmia, niin kuin oli viime viikolle tähän loman alkuun. Nyt mä sanon ties kuinka monetta kertaa, että kiva kun katsoit tämän. Toivottavasti tuut katsomaan myöskin seuraavaa osaa ja oikein ihania kesäpäiviä. Heippa!